Tänään me kuvataan tällainen video Suomen ja Ruotsin eroista. Nämä jotkut voi olla ehkä vähän paikallisia, jotkut voi olla sit niinku ihan täysin niinku koko maan kattavia, sanotaanko näin. Mä lupasin itselläni, että mä en katso yhtään jaksoa PLL, enkä syö yhtään mitään enää. Okei, mä syön äsken ihan sikaa, mutta tekee mielipide jotain. Yhtään mitään enää ennen kuin mä oon tehnyt tätä video. Joten aloitetaan. Mä oon listannut tänne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kohtaa. Ja mä sain näihin mun ystävältä apua. Jotenka täällä on nyt jotain, mitä tulee mieleen. Ensimmäinen kohta ihan ehdottomasti siis asia, mitä mä vihaan ruotsalaisissa yli kaiken. Siis esimerkiksi se, että jos sä teet jotain väärin, tää pätee sekä niinku henkilökohtaisesti että niinku yleisesti. Että jos niinku tää palveluasenne niinku oikeasti ja niinku palvelumieliala aina joka paikassa, koska jos teet jotain väärin, vaikka et sä et ois niinku vielä tehnyt mitään väärin, jos sulla pitää niinku neuvoa etukäteen, niin se asia hoidetaan niinku silleen, että hei, mitä sulla kuuluu? Onko sulla ollut kiva päivä? Miten töissä meni? Hei, älä muuten sitten tee näin. Tyyli älä laita tätä tähän ja tyyliin näin. Ja siis niinku, että eka pitää olla sillain niinku tosi imelästi sillä, että hei, mitenkäs sulla olet tosi semmonen ystävällinen. Miksei voi vaan sanoa suoraan, että vittu älä tee näin. En nyt ehkä ihan noin ilkeästi, mutta siis niinku, you got the point. Minkä takia täytyy mielistellä siihen alkuun. Mä en ymmärrä, kun ei voi olla suoraan, mutta se oikeesti ruotsalaiset on tollasia, se on vaan niinku ihan super rasittavaa näin, koska mä oon ite tosi suora ihminen. Ja suomalaiset on mun mielestä tosi suoria. Sanoo suoraan asioita näin. Ja sama pätee sitten taas tää palveluasenne pätee myös niinku, joka paikassa niinku ulkomaailmassa. Että tosi sellaista niinku puhutaan tosi silleen niinku konemaisesti ja silleen ihan kun niillä olisi se palveluasenne jotenkin iskostunut tänne takaraivoon tai tänne. Sitten toinen juttu, pukeutuminen etenkin miehillä. En mä haluaisi mitenkään niinku yleistää, koska poikkeuksia on huomattavan paljon. Mutta niinku yleisesti ottaen, sanotaan nyt näin niinku turhia poikkeuksia ajatellen, mutta siis ruotsalaiset miehet, mun mielestä, mä en tiedä onko se hyvä vai huono asia, joskus se saattaa mennä överiksi, mutta että niinku ruotsalaiset miehet panostaa enemmän niinku vaatteisiin ja ulkonäköön kuin suomalaiset. Mutta sitten taas mäkin tiedän, että oikeasti suomalaisia miespuolisia henkilöitä, jotka panostaa tosi paljon siihen ulkonäköön ja arvostan. Mutta taas ruotsalaisissa saattaa mennä jossain vaiheessa ihan sikan överiksi, se on tosi outoa, että niinku nää on niinku klubilla aina pikkutakit, no ei nyt aina, mutta pikkutakit päällä aina joskus ja tälleen, se on mun mielestä sillä aika outoa, että normaali viikonloppuja ollaan pikkutakit ja oikein tosi sillä fiinisti. Ja meilläkin kun lähtee duunista miespuolisia henkilöitä, niin ne heittää pikkutakit niskaan, mun mielestä se on ihan sika-outoa. Se voi mennä överiksi, mutta se voi olla niinku hyvän maan rajoissa, se on niinku. Kolmas asia on ovet. Siis ensinnäkin ei ole joka paikassa, mutta niinku mulle tulee tekstiviesti. En varmaan, aha, ystäväni ei halua soitella kanssani tänään. Okei, ei sitten. Niin, takas asiaan. Mutta siis ovet, ei ihan joka paikassa, mutta periaatteessa on hyvä, että sä et voi lukita itseäsi ulkopuolella, mutta niinku se avain pitää aina kääntää ulkopuolelta. Tai silleen, että niinku lukkoon, niinku, että sitä ei voi sillä kun Suomesta ylipäätään nappi alas tai jollain tapaa. Tai sitten taas kerrostaloissa menee ihan vaan kiinni silleen automaattisesti, kun sulla otat oven kiinni. Ja toinen on se, että tietysti kun ovessa on se juttu, kun käännetään sitä nuppia silleen, että tälleen tyyliin, että jos sulla on vaikka lukosovi himassa, niin sä käännät sitä tällaista nappia, tai sitä mikä on siinä ovessa, ja sit sä painat kauan se aukeaa, tai sit silleen niinku tälleen. Niin kun Suomessa se kääntyy sisään tälleen päin, nyt se menee varmaan teillä peilaantuu, mutta tietysti sillä lailla, että se ei käänny siihen, jos ovi, se ei käänny siihen karmiin päin, vaan se kääntyy siihen oveen päin silleen, niihin saranoihin päin. Niin, Ruotsissa se kääntyy niinku toistepäin, just sillä väärinpäin se juttu sitä käännetään. Se on niin raivostuttavaa, että se kääntyy sillä päin. Mä en vieläkään osaa, se on niinku ihan järkyttävää. Neljäs kohta on luomutuotteet. Ne on paljon suositumpia täällä. Oikeesti luomumarkkinoilla on tosi paljon, bussipysäkillä on tosi paljon niinku, täällä on sellainen ruokakauppaketju kuin Willys. Niin bussipysäkillä on nyt tosi paljon, että niinku, mitä siinä mainoksessa lukee, tyyliin jotain vapaa käännös, olisiko siinä lukenut jotain, niin että luomutuotteet on nyt niinku enemmän niinku perusperheystävällisempiä, tai siis niinku sillä että ne on niinku hinnat on tasapainossa normituotteiden kanssa tai ei ole niin kallista. Ja ylipäätään luomutuotteet on täällä
samanhintaisempia kuin Suomessa, että ne hintaero ei ole luomutuotteissa niin suuri. 5. kohta on se, että Herran Jumala autot väistää jalankulkijoita. Siis ihan järkyttävää, miten hyvin ne väistää jalankulkijoita. Aina. Mä oon varmaan mä kävelen aika paljon täällä kuitenkin. Varmaan 2 kertana auto ei ole väistänyt mua. Ja se on ihan uskomatonta oikeesti. Sitten 6. kohta on se, että dösät ja muut julkiset, niin ensinnäkin niissä niin täällä ei ole sellaista moikkauskulttuuria, että sä niinku moikkaat aina kuskille. En mä nyt sanoisi, että mä aina esimerkiksi niinku, no Porissa ehkä joo, mä tosi harvoin käytän julkisia, tai siis no bussia, Porissa nyt ei muita julkisia ole. Tosi harvoin käytän bussia Porissa, mutta Helsingissä kyllä mä tiedän, että sä tee yleensä jonkun eleen, jos mä nousen dösää. Vähintään, ellei mä oon tosi huono tuulella tai jotain. Mä tiedän, mutta siis, ja ylipäätään Suomessa tehdään paljon enemmän sillä, että moikataan bussikuskia tai vähintään tehdään joku hymyilään tai jotain, mutta täällä ei. Sitten toinen on, että no Helsingissä jokerilinjoissa saa mennä dösään keskiovesta, mutta täällä saa mennä kaikki dösiin niinku keskiovesta tai takaovesta. Et ei ole niinku välivistä ovesta, ei tarvitse mennä etuovesta. Onks tää whatever 7. kohta? On se, että täällä on ihan tosi paljon enemmän niinku ulkomaalaisia. Helsingissä on nyt jonkun verran, mutta siis Porissa nyt ei ole tuskin, no siis ei paljon mitään. Täällä on tosi paljon eri ihmisiä niinku eri puolilta maailmaa, ettei ole pelkästään tyyli yhdestä maasta maahanmuuttajia, vaan että on tosi paljon eri maista. Ja ne osaa, niinku, mitä mä oon nyt esimerkiksi töissä huomannut, ja muutenkin, että ulkomaalaiset, ne maahanmuuttajat puhuu tosi hyvin kuitenkin ruotsia. Niinku, siihen nähdään, kuinka kauan ne on ollut täällä. Onko tää nyt 8. kohta? On se, että pankkikortti, kun sä maksat pankkikortilla ja sä oot laittanut PIN-koodin, niin sen jälkeen sun täytyy vielä erikseen hyväksyttää se summa, mikä on mun mielestä ihan sika-outoa, koska niinku ei Suomessa, sanokaa jos mä oon väärässä, tai siis mun mielestä en mä ikinä huomannut, että Suomessa tarvis niinku erikseen vielä hyväksyttää se summa sen jälkeen, kun sä oot niinku, sä laitat PIN-koodin tälleen, mitä laitatkaan, ja sitten painat OK, sit siitä tulee vielä erikseen sellainen kohta, mistä lukee tyyliin 40 kruunu 85, mitä se nyt ei onkaan. Ja sit painat uudelleen OK. Mielestäni on naurattaa, miksi ne voi olla samassa kohtaa, voi luoja. Sitten mä en aluksi tajunnut, sit mä olin vaan sellainen, miksi tää menee. 9. kohta on se, että ilttareita saa joka tuutista oikeesti. Täällä on pienillä niinku 7-Eleven ja Pressbyro, niin joka paikassa on irtokarkkeja. Ja mä muistin, ketä se meistä oli noista kavereita, ettei ihmekään, että on joku kansantauti, lihavuus on kansantauti, kun niitä irtokarkkeja oikeesti tulee joka tuutista. Ja sitten täällä on vielä tosi paljon niinku, erikseen niinku, tai eri merkkejä, että kun Suomessa on nyt, no Suomessa on Karkkikatu ja sit se Irtonamu ja Candy King ei nyt enää silleen oo. Mut täällä on oikeesti, täällä on Candy King ja Smotto, mikä se on, mä en muista, mutta siis täällä on ihan sikana, täällä on vielä omia irtokarkkikauppoja. Ihan hullua. En tiedä, onks tää 10. kohta, veikkaisin. Ja se on se, että täällä on paketit, siis ruokakaupoissa paketit on paljon esteettisempiä kuin niinku Suomessa, tai että ne on niinku paljon kauniimman, miellyttävämmän näköisiä niinku silmälle. Et hitsi mulla ei nyt mitään esimerkkiä, mutta niin. Mun tulee mieleen mun mielestä, olisiko ne Iikka vai Coopin, mä en muista kumman ne on, siis Iikka ja Coop on molemmat niinku ruokakauppaketjuja. Niin jommankumman niinku ekologiset pakkaukset on mun mielestä aivan ihania, siis luomupakkaukset. Ne on niin symppiksen näköisiä. Muutenkin sillä että Suomessa on perus extra rainbow, niin ei ne nyt hirveästi miellytä silmää. Mutta kyllä perus, mutta siis täällä painostetaan. Jep. Panostetaan noihin, siis niinku niihin ruokakauppaketjun omiinkin pakkauksiin ihan hulluna, että ne on tosi nätin näköisiä. 11 kohta on se, että vegaaniset annokset ravintoloissa, niihin ei ero hinnaltaan hirveästi ja lisäksi niinku, että niitä on oikeesti. Lähestulkoon, olisiko joka paikassa, missä mä oon käynyt, niin on ollut vegaaninen vaihtoehto. Mä nyt en oo käynyt hirveän monissa paikoissa, mä en voi allekirjoittaa tätä ihan 100%. Mutta ei se hinta ei oo niinku korkeampi kuin normiannoksilla. Ja sitten sekin, että sitä niinku niitä vegaanisia annoksia on. Mulla tuli vielä yksi juttu mieleen, eli 12.13. tuli ruokakaupoista mieleen, että täällä on ehkä vähän vähemmän tummaa pastaa ja näitä vaihtoehtoja kuin Suomessa, että Suomessa on ihan hirveästi ja erilaisia ruisleipiä ihan hirveästi on täälläkin jonkun verran kuitenkin. Anyways, ja sitten toinen juttu, niin eikä mä unohtanut sitä. Joo, vihannekset ja hedelmät on kalliimpia kuin Suomessa huomattavasti. Kurkkukin maksaa ihan hirveästi, mä oikein itketään aina kun mä edustan kurkkua, mä syön tosi paljon kurkkua.
niin mua itkettää ostaa aina, kun se on mun mielestä paljon kalliimpi kuin Suomessa. Tässä oli nämä mun Ruotsi-Suomi-erot tältä erää. Aika lailla perusjuttuja, ei mitään sellaista ihmeellistä, ei varmaan hirveästi hätkäyttänyt jengiä, sellainen nämä jutut, mutta et niinku tämmöisiä arjen pieniä juttuja, mitä mä oon täällä huomannut. Mutta jos diggasitte videosta, niin pistäkää ihmeessä peukut pystyy ja ihan miten vaan. Ja voitte laittaa kommenttia tonne alas, että jos te olette ollut vaikka Ruotsissa, mitä eroja olette huomannut Suomeen, tai jos te olette ollut jossain ulkomailla pitemmän aikaa sillä tai ihan miten vaan lomalla, että mitä eroja olette huomannut, että miten se eroaa Suomesta. Mä haluan tietää, koska ne on ihan sikamielenkiintoisia aina, että miten eroaa Suomesta. Sen takia myös teinkin tän. Kiitos Annille tästä videoideasta, koska ilman Suomea en olisi homma tajunnut tehdä tätä oikeasti. Kaikki tältä erää. Pistäkää peukut pystyy, kommentoikaa alas, whatever. Me palataan seuraavissa jutuissa. Moi!